Moi, mun nimi on Pekko Peke Piirto. Mä oon Suomen kuuluisin freestyle-jalkapalloilija. Helsinki Cup on erityisen tärkeää aikaa jalkapalloilijoille. Mä oon siellä tänä vuonna teidän mukana. Open Lounge on Helsinki Cupissa Töölön Lotto Ball Centerissä. Tule sinne testaamaan, kuinka tarkkoja sun potkut on digitaalisessa pudispelissä. Mä oon siellä turnauksen jokaisena päivänä. Nähdään Hesa Cupissa.